Shabadui kaui! Pesäkoneen pelästyisiä ruoja. Miksi? Onks huono omatunto? No ei yhtään, kuule. Nyt siellä pyöryt. Asiat on kunnos, ihanasta elämä, asiat kuule sinulle ja minulla. Siellä saat saataväs. Oho. No, pistä hillot kehin, niin mä pääsen lähteä. On kato vähän juoksevia asioita. Mut kuule, semmoinen juttu, että kun minä ajattelin vielä, että minä voisin ottaa pakastimen ja videot, jos sinulla sattuisi löytymään. Joo, ootas vähän. Saattaa löytyä. Pitää kyllä mennä varastolle. Niin? Lähetäis kattoo, tyydyttääkö malli. Joo. Mut sitä ennen mä halusin kyllä mieluusti suorituksen edellisistä hankinnoista. Siä saat. Minä näytän kato nippuun. Kassa nippuun. Kato. Niin, on. Mutta kuule, minä soitan ensin Virpille, kun hän on vähän niinku makutuomarina miulle, niin tuota. Ja sit lähetään. No niin, kuule, ota siihen olutta tässä ja viihyt oikein ja minä tulen justiin takaisin. Muista nippu. Niin. Se on täällä. Se vie varastolle. Nyt napataan se. Tuu äkkiä. Ota jotain kättä pidempään. Ukka! Hei, tuu äkkiä. No niin. Täältä mie tulen. Ihan just sillä on äkin tullut. Ihana nähdä sinua, ettei ihan suoraan sanoin. Saa asiat toimimaan. Otat siihen vielä toisen. Jees, vois taittua. Maistuu, niin anna kuule, mennä vaan. Kuule, niin? Itse asiassa mulla olisi aika kiva vaihtoehto pakastimeen. Ei. Uusi malli. Joo. Ihan pikkasen käytettä, mutta niin, käytännössä ihan kuusi. Yhdestä firmasta peräsi. Sen mie otan. Mie sanon heti. Tule anteeksi, että mie vähän tuota eilen illalla niin kärhäsin siulle, kun mie sinun nuurosmaksi rupesin niin ihan kesken kaiken kuule haukkumaan, kun mie oli jotenkin niin hermonna, että pinna palanti ihan täysin, että mie pyön anteeksi. Oikein kovasti. No kato, mä oon sen verran paljon nähnyt tätä balettia, ettei mä vähän sitä säikää. Kuule, mie luotan sinuun ihan täysi. onko sulla kova elämä? On ollut kova. Joo. Mut mä en aina enää kenenkään tallo mun varpaille. Ei, mie en suunnittelekaan semmoista. Sitä elämää. Mä oon läksyni oppinut. Joo. Onnea. Joo. Mitä siellä tarkoitat? Elämä on kovaa. Niin? Mut jos se olisi sit kovaa. Niin? Niin ei olisi elämääkään. You see what I mean? Yes. Ja kato hei, niin. Elämä on pelättävä kovaa. Joo. Kovaa. Joo. Kato hei, kun vedetään daiju. Vihaatsia ihmisiä, vihaatsia naisia. Naiset on käyttistä. Mitä? No ihan samanlaista kamaa kuin kaikki muukin. Mä en kadu mitään. Mä oon pelannut peliä. Mä oon oppinut läksyni jo lapsena. Joo. Jotenkin mä ymmärrän kyllä sinun, mutta toiset päin mä en ymmärrä yhtään. No niin, mihin mennään? Katsos tätä. Mikä se on? Tää on uusi tuote meidän liikkeestä. Herra isäsi on kanssasi. No niin, let's go lehmä. Navetta palaa. Hopi, no niin. Hopi. Joo, mennään. Kauhe, mikä on?